Tervetuloa Videopukin videojoulukalenteriin suoraan videotunturilta Tampereelta ja minä olen Videopukki. Ja tällä kertaa onkin erittäin kummallinen elokuva tässä. Tämä on oikeastaan perhe-elokuva, kyllä. Videospace-kanavalla ei juuri perhe-elokuvista puhuta, mutta tällä kertaa puhutaan. Tämä on omistettu katsojalle Niko75, joka... En muista, koska se oli, jos se oli joku suora live-lähetys, missä oli tällä, ja tämän unboxasin tämän kyseisen elokuvan, ja sieltä tuli superchatti, että teet tästä arvosteluja. Tässä on vähän aikaa kestänyt, mutta videopukki ei unohdu. Tässä tulee nyt joululahjat teille kaikille katsojille sitten, ja tämän tarjoaa Niko75 sitten, kyllä. Ja heti kun tiedät, mistä elokuvasta minä puhun, mä veikkaan, että kukaan ei tätä tiedä, niin paina tykkää. Ja sitten kun haluat tämän tilauksen, haluat tämän filmin sitten omiin kokoelmisiin, haluat olla mukana arvonnassa, niin kirjoita kommentti kuvauskenttään. Sillä kaikkihan haluavat perhe-elokuvaa Joulupukin konttiin. Täytyy kyllä sanoa, että nämä filmit ei enää kyllä 20 päivää, nämä ei kyllä enää millään kerkeä kyllä Pukin konttiin, mutta kyllähän Pukin pussit täyttyy sitten myös joulukin jälkeen, vai mitä? No niin, mennäänpä sitten itse asia. Ihastu sydämelliseen ja kuolaavaan 80-kiloiseen mömmömmö tässä haupaisessa seikkailussa, jota tähdittävät Jonathan Silverman, kauan eläköön Bernie, Rhea Perlman, Cheers, Moses Arias, Hannah Montana, todellakin tuttuja nimiä, Stephen Toblowski, Heroes, Oscar Nunez, The Office, Cesar Millan, ja vittu tässä on näin paljon nimiä. Okei, vaikka eläinten käsittelijä Eddie työskenteleekin erilaisten autojen parissa, otusten ei autojen, ovat miehen kotona lemmitkin tiukasti kielletty, eikä Edin pojalle Billylle Heru lupaa pitää suloista kulkukoiraa ja sen pentulauma. Eddien työstämän elokuvan koiratähden joutuessa siepatuksi täytyy studion pamppujen kuitenkin löytää nopeasti korvaava haukku. Yllättäen he valitsevat kömpelön mömmömmö uudeksi tähdekseen riehakkailla edistottamalla ja elämää suuremmalla persoonalla. Mömmömmö valloittaa niin Hollywoodin kuin Edin sydämenkin. Kyllä, tämä oli siis perhe-elokuva ja kuudes osa tässä sarjassa. Minä en todellakaan ole katsellut näitä aikaisempia osioita, mutta tuskin nämä nyt välttämättä vaatikaan sitä kyllä. Tarina on varsin simppeli, niin kuin se tässä lukikin, eli tämä idiootti, mikä työskentelee filmille, missä kaikki on ihan vitun kusipäitä, niin sitten se mokailee siellä ja se meinaa saada potkut, mutta sitten tämä koira tulee pelastaa ja sitten se niinku riahuu siellä vitusti. Tiedätkö? Ja sitten ohjaaja yhdessä, oi vittu, me tarvitaan tää koira. Ja sitten se niinku joutuu teeskentelemään, että joo, mä oon tämän koiran kouluttaja tällä että niinku pysyy niinku siellä leivän syrjässä kiinni. Siitähän saadaan monta erilaisia sketsiä. Sitten tässä on myös romantiikkaa, kun se tää Edie, koiran kouluttaja, sitten yrittää niinku vikitellä sitä käsikirjoitusmuikkelia siinä. Ja sitten on perheen poika sitten tää satana jäpä, mikä vittu, Moses Arias, joka näyttelee sarjassa Hannah Montana, jota en todellakaan ole katsonut, niin se on sitten, vähän ihastuu naapurin tyttöön, ja sitten siinäkin saadaan erilaisia sketsejä, ja sitten se yrittää impress sitä. Mutta pääosassa tässä on justiin tämä itse koira, joka sitten sekoilee sitten, ja kuolaa ympäri paikkaa, ja totta kai ainakin kaksi kertaa piukutti siinä sitten, vähän saatiin pieruhuumoria skidille kyllä. Siis tää oli vittu oksettava vitun paska, siis hyi vittu mikä elokuva, siis niin kun, joo, mä tajuan, että mä en ole kohderyhmää, mutta hei, come on, mulla on silti oikeus mun satanan mielipiteeseen, niin kun, siis vittu kuvottava, lähdetään nyt vittu siitä, miltä tää näyttää, vittu kuvottavaa semmoista vittu TV-tason vittu pastellivärejä vittu joka vitun paikassa, ihan vitun yksi ulotteista kuvaa, saatana, kaikki on valosaa siellä, hyi vittu. Hahmot on semmosia vitun ärsyttäviä paskapäitä, semmosia niinku, mikä on niinku todellakin semmosiin vähän niinku tosi nokkelia ja siis semmosia niinku kuittailevia ja näsäviisaita tyyppejä. Kaikki hahmot on semmosia. Kaikki heittää kuitteja tällä. Ja sitten tässä oli myös rikollisia. Tässä oli se jätkä, mikä näytteli Turtlesissa. Mä en tiedä, onko se nyt tämä. Mä en muista, se on tuttu äijä, semmonen kaljupäinen rillipää, mikä sitten oli vähän niinku pahis, että se
kidnappasi tämän alkuperäisen puudelin tästä elokuvasta ja sitten se yrittää kidnappata tätä uutta pääosakoiraakin sitten. Ja siitähän saadaan hassuja juttuja kyllä paljon. Siis niin kun, tää on lasten elokuva vittu niin kuin sanottu ja siis ihan vitun typerä semmonen niin kuin, siis vittu. Ja mitä nyt voi olla, että tää on sarjan kuudes elokuva jo, joten niin kun, varmasti tässä on ideat vähän vähissä kyllä ollut kyllä niin kuin, siis. Ihan vitun paskaa huumoria, vittu ärsyttäviä musiikkeja, just semmosia boing, bing, semmosia ääniefektejä, niin kun se on sanonut, sä oot niin kun sanonut, ei vittu, oikeesti. Siis niinku mä en missään olosuhteissa ikinä voisi kuvitellakaan katsovani tämmöstä elokuvaa ilman, että tässä olisi joku takahomma. Niinku joku tämmönen superchat-haaste tai joku tämmönen vittu. Se on ainoa tasan tarkka, ainoa syy. Jos mulla olisi lapsia, saatana, mä en antaisi niiden katsoa tämmöstä vitun roskaa. Tämmöstä, just tämmöstä kuvattavaa vittu amerikkalaista vitun paskaa, saatana vittu. Niinku heitetäänhän nokkelia läppiä tällä ja siis niinku semmoista pimpotusmusiikkia, pianon... Vittu, kukahan tässä on tehnyt musiikit? No musiikitkin oli muuten ärsyttäviä tässä. No en tiedä. Pimputusmusiikkia, siis täysin vaan mitään sisältöä tällä. Mutta kaiketi tää varmaan joku ihminen, joka saa berhantilaisista koirista kiksejä, niin varmaan tykkää tässä. Onhan se ihan se pöjä kyllä ja nää koiran pennot kanssa kyllä. Mutta se on niinku tää ainoa elokuvan vetonaula ja varmaankin se on ehkä ihan tota... Se on ehkä ihan niinku tota noin niin aiheen sopivaa, koska tämän elokuvan nimi on Beethovenin kuudes, todellakin kuudes osa. Mikäs tää oli Beethoven Gets Lucky? Eiku Beethoven's Big Break, kyllä. Mä oletan, että tää on kuudes, koska siis kuudes osa tästä sarjasta, koska tässä lukee Suomessa kuudes. En todellakaan tutkinut tätä asiaa sen enempää, kyllä. Joo, videopukki ei todellakaan suosittele tätä elokuvaa, mutta kaiketi sitten niinku... Jos siellä on koira rakkaita perheitä ja siellä on todella todella pieniä vesseleitä, niin kai tää niille voi sopia kyllä niinku jossain määrin sitten, että saadaan kakarat pitää vitu turpansa kiinni sen tota puolitoista tuntia, mitä tää kesti aivan liikaa. Tunti 37. Ai niin, tässä oli vielä se ihan vitu ärsyttävä lopputekstimusiikki ja sit siinä niinku... Joo, hyvä kun muistin, siis se oli niinku paras kohtaus, oli ilman muuta elokuvassa lopputekstit, ja sitten siellä oli niinku vähän semmosia niinku, tiiäksä, koiraversioita niinku, kuuluisista elokuvien nimistä, eli oliko se joku Riders of the Lost Bark, ja sitten mitä se on, Encounters of the Dirt Canine tai jotain semmoista. Niin joo, okei, tää oli vitu hauska, joo, tää oli ilman muuta elokuvan kohokohta. Paitsi, että joo, tässä oli vähän muutakin siinä lopussa, mutta siis se, että se ylipäänsä loppui. Tämä loppui. Se oli niinku mahtava, fantastinen tapahtuma kyllä. Hei, kiinnostaako sua Beethovenin kuudes? Mä mielelläni lähetän tän pois mun kämpästä saastuttamasta videohyllyä. Joten kirjoita kommentti siihen, että mitä olet mieltä Beethoven koirista ja tai no perhantilaisista koirista ylipäänsä ja mitä mieltä oot tota noin videopukin kärkkäistä kommenteista. Joten sitten arvon sieltä sitten onnellisen voittajan sitten ja lähetän tämän sinne sitten ja se on herra haltu. Kädet puhtaaks näin. Ei mitään, tässä oli videopukki tältä kertaa. Kiitoksia. Oi, onneksi se on ohi. Onneksi tätä ei enää tarvitse kyllä niinku... Onneksi tätä ei enää ikinä ehkä tarvitse katsoa enää uudestaan. Vai sitten tulee superchatilla arvostele koko Beethovenin. No, en lupaa kyllä tässä vaiheessa. En todella. See you, moro.